helmanpala alkaa olleen hitsattu kiinni, vielä pitää pikkusen hitsata tuota alhaalta. Täällä on pikkuinen reikä vielä ja nuo kaikki reijät pitäisi laittaa kiinni. Mutta alkaa olleen tämä väli on minusta ihan ok. Se on aika lailla siinä, missä se oli alkuperäinenkin olemassaan tuo helma. Mutta sillä nyt ei ole käytännössä mitään merkitystä, vaikka tämä nyt jäisi tämän näköiseksi, koska tähän tulee kaikki ne muovihelmat päälle vielä, niin sinänsä sillä ei ole mitään väliä, vaikka se nyt vähän rujolta näyttääkin tuonne. Mutta toki niin se varmaan sitä pakkeloi ja laitan mahdollisimman nätiksi, ja tähän tulee sitten vielä se seam sealeri, niin se on sitten siitä mielessä ok. Mutta kyllä se nyt suht koht hyvältä näyttää. Tuo alapuoli on vähän huono, se ei ihan osu siihen kohtaan, mihin se pitäisi osua, mutta täytyy nyt sitä alkaa tässä vielä fiksailemaan ja hitsailemaan nuo kaikki reijät, mitkä tuossa on, niin umpeen. Voi olla, että mulla loppuu melko varmasti kaasu tässä nyt seuraavaksi kesken, mutta ei siinä. Jatkamme. Muutama päivä on taas mennyt ja minä olen saanut aikaiseksi tässä uuden reijän tänne takakonttiin. Minä sieltä otin vähän ruosteisia peltejä pois ja olen tuossa jo tehnytkin uusia peltejä. Tuonne vähän leikillyt palasia ja pikkusen muotoilukki niitä. Ja siellä oli tämmöisiä kohtuuruosteisia palasia ja nämä nyt joutaa roskiin ja täällä olisi uusia tulossa. Mutta nyt sen aikaa vielä säilytellään, että saapi noista jos jotakin mallia vielä tartteen, mutta tuskin nyt enää siinä hirveästi tartteen. Tässä on tosiaan palanen, joka tulee tuonne lokasuojan puolelle ja tämä olisi tarkoitus tähän jotenkin hitsailla kiinni sitten ja tehdä tuohon reikä. Täytyy nyt ensiksi tehdä tuohon reikä ja kokeilla tämä saada tuonne ja siinä järjestyksessä laittaa sitten tuonne takaisin, että ei tarvitse kuin hitsata tavallaan se reijän päälyosa vaan sitten. Ja välttää mahdollisimman paljon sitten semmoisia peltikerrostumia, eli peltejä tavallaan päällekkäin. Hetki myöhemmin siihen timelapsen loppumiseen, niin minä sain tehtyä tämän palasen tänne nyt loppuun. Tämä on nyt tämmönen kokonainen palanen, otanpas tuosta vähän irti. Eli se tulee tuolta pois nyt ja tämä on tämmönen, pitää pikkusen vielä hifistellä sitä, mutta nyt se menee tuonne periaatteessa. Minä pystyn sen hitsaan sitten vaan tästä näin ja tosta noin kiinni ja tuolta kans täältä reunasta. Mutta me hitsaan tämän nyt täältä näin, niin sanotusti melkein umpeen. Tuon reijän tuonne, koska sieltä pääsee heittämään sitten kotelusuojaa, niin se oli tuossa alkuperäisessäkin. Mutta me nyt hitsaan tietenkin tämän täältä umpeen. Vähän kopsuttelen, että se tulee niin tavallaan alaskäsin tuosta tasaisemmin. Mitä isompi reikä, sitä parempi. Mutta taas alkaa olemaan ilta siinä vaiheessa, että täytyy lopetella ja tämä oli nyt tämän illan tuotus. Se olisi nyt hitsattu ja pohjamaalattu. Eli valmiina laitettavaksi paikalleen. Ihan jees tuli tästä. Pikkusen veti kierroon, kun sitä hitsasi, mutta joutuu jonkun verran varmaan pajottamaan sitä tuonne. Mutta nyt siinä olisi suunnilleen sama kokoinen reikä, mikä siinä on ollut, kun se tonne tunkastaan toi. Mitenköhän se menee? Suunnilleen siinä. Hop, no se tippuu. Ja sitten tuohon mie tehin kans korjauspalasen ja hitsasin sen jo siihen paikalleen. Seuraavaksi tässä alkaa hitsailemaan tosiaan tämä tonne ja sitten alkaisi olemaan nämä ruostekorjaukset korjattu. En tiedä sitten, että pitäisikö nuo vielä hitsata umpeen vai ei, mutta täytyy nyt sitä vielä tässä vähän zoomailla, että mitä noiden kanssa tekee. Ja tuolla toisella puolella on kans
tuo ja sitten siinä on tuo ja tässä vielä reikä, niin täytyy nyt katsoa, että jaksanko me niitä alkaa hitsaamaan umpeen vai mitä minittin kanssa tehdä. Luultavasti meni tietenkin hitsaa umpeen, mutta joka tapauksessa. Seuraavaksi olisi tämän hitsaus sitten paikalleen. Se on nyt hitsattu ja varmaan jonkunlaiset reijät täytyy tehdä tuonne johonkin kohtaan, että sinne saapii sitten kotelonsuoja-ainetta. Tämä puoli onnistui ihan ok. Vähän joutui hitsailemaan ylimääräisiä niin sanottuja täyttöjä, mutta ei haittaa mitään. Ei jäänyt reikiä. Minä kävin vielä tuolla hiomalaikalla läpi sitä, niin ei ole mitään isoja reikiä missään, niin se saa jäädä. Tuohon tulee joka tapauksessa varmaan päälle vielä hitsaussomman päälle sitten sitä seam sealeria. Niin se tulee tiivis sitten. Ja toiselle puolellehan tulee tosiaan massa, niin sinne me en varmaan laitakaan mitään seam sealereitä tai mitään ylimääräisiä. Mutta sekin puoli onnistui ihan ok. Ei paljon jäänyt saumasta edes jälkeä, kun olisi viittinyt hioa, niin ei olisi oikeastaan jäänyt ollenkaan, mutta se nyt saapii jäädä sinne tuolla lailla. Se on nyt kuitenkin tasainen, niin ei ole mitään merkitystä. Mutta se on nyt valmis ja seuraavaksi pitäisi alkaa sitten varmaan putsailemaan tuota pohjaa noista ruosteista. Sen kummempaa hitsaamista tässä nyt ei enää hirveästi ole. Täytyy nyt vaan putsailla kaikki ja sen jälkeen vielä hitsailla sen, mitä hitsattavissa on. Mie en nyt enää jaksa hitsata taas sen. Alkaa tulleen korvista tuo hitsaaminen. Ja mie tosiaan hommasin tuommoisen pienen halvan puhallin kellon. Tuo oli jonkun 100 € luokkaa, niin tuossa nyt testasin sitä jo ja se meikäläisen käyttöön riittää ihan hyvin ja toimii ihan hyvin. Toki tuo meikäläisen kompuro nyt on sen verran pieni, että sillä nyt ei kauheasti edes puhalleta, mutta katselemme. Täytyy tähän hommata voimavirta pistoke, niin saapii sitten lainata velipojan kompuraa vaikka. Sillä ainakin riittää teho tuohon puhaltamiseen, mutta aivan hyvin tuntui toimivan. Tästäkin tämä oli kohtuulla ruosteessa, niin lähti ihan ruosteet pois ja tuolla pienelläkin kompurilla tuo nyt pitäisi vielä putsata samalla lailla. Mulla on tässä tämmöistä paljon tämmöistä pientä, mitä pitäisi putsata, niin täytyy alkaa niitä tässä sitten kanssa puhaltelemaan pois. Tämän konehuonealueenkin niin tuossa kerkesin jo siistiä siihen malliin, että ei pysty sen vaan pesemään ja hiomaan ja puhaltamaan nyt sitten kaikki ruostekohdat tästäkin pois ja maalaamaan tämänkin nyt sitten sen jälkeen, kun se on putsattu tuo koppa. Tämä oli tällä kertaa tässä ja ensi kerralla varmaan jatketaan sitten noiden puhallushommien kimpussa. Mie sitä ihan hirveästi luultavasti kuvaile, mutta sen verran, että siitä käy ilmi, että tekeekö tuolla vehkeellä mitään vai ei. Ainakin se niin tuossa vaikutti, että tuommoiset kevyet pintaruosteet sillä nyt ainakin saa nätisti pois ja maalin pois. Noihin isompiin, paksumpiin ruosteisiin se tuskin riittää ainakaan tuo meikäläisen kompura. Ja se, että me ostin tuommoista oikein hienoa hiekkaa, niin sekin tekee sen, että se paksumpi ruoste luultavasti ei lähde tuolla vehkeellä. Mutta ei siinä. Tämä oli tällä kertaa tämmönen ja ensi kerralla taas jatketaan golfin kimpussa. Ei siinä. Tällä kertaa morjes!